Hello, se meni tässä nyt otto uutta videota. Tällä kertaa ollaan täällä Räystälässä. Taas päivää yhden yön ja mä oon nyt vedemässä tänne seuraan rannalle. Tässä tää tota, kun heti jossa tämmösen suppilaula, niin se seuraan sitä. Ja sitten katsottiin tossa totona toi ikkuun. Tumiminen ei tarvitse sitten panitissa sitten uilla rantaa tohti. Tää otetaan sillä. Tervetuloa videon pariin. Ollaan seuraan rannalla ja katsotaan päästä tähän sitten alas. No niin, saadaan tumiveneen täytettyä ja nyt mä oon täällä melomassa täällä Räystälän isolla rannalla, isolla saunalla. Ja tota, hyvä, että me painattiin tää. Tässä oli tota reitä ja jos me joutuis painattu, niin mä olisin ollut ihan panikissa. Mä vähän melon tällä ja sitten uin ja sitten vähän suppia ollaan. Se on semmonen siinä seistä. Täällä näin uit nyt täällä. Se meni suppilaalaan ja vaikea päästä. Tässä on polviin tehdä sitten, että ei tulta ensi heikko. Mulla on tämmönen turvanaru, mitä on tiinnittää taas tässä poltrossa ja tai ja sitten se tässä mun uimahousussa tai sitten tota pelastiivissä tai sitten tossa suppilaudassa tai se vaan. Mulla on tämmönen pääpidet, mut on paululla, niin mä otan sen sama, mä otan sen mutantumaan lähennölle tota sinne nousuota päästä. Esiintymään turvan alueen. Jos pippuu eteen, niin ihan turvan alue, mitä mulla on olla. Ja lyhyt, niin mulla on lisää näitä turvan alueita. Tässä vähän pidempään, niin turvan alue, niin sanotaan. Etsi vähän pidemmän ja pidemmän ja pidemmän. Lyhyt, mutta ei ole. Mä en itse tehnyt semmoista pidettä, että mulla on tänne olla yötä. Muilla ei tällä Räystälä. Oli kiva uida tuolla saunan rannalla ja sitten tota, vähän on tätä opittavaa tota, ajaa tota, suppilautaa tasapainottelut siinä. On vähän tota, oma laji. Mä joskus opin sen ja niin edelleen. Ja tota, mä en tuonut tämmöstä, mä oon tuonut siis täällä taas videoa siis Tomas Pentilän Pesiaalin ja sitten mä tuon sen video, mutta en nyt tuonut tämmöstä, että tullaan tänne ja ollaan yötä ja sitten on Räystälä video ja niin tämmönen tulee. Mä oonkin esitän tämän paulun.
Polviteen mun pitkä veli yritti seistä ja se sujuu tosi hyvin. Mut kun mä yritin, niin tuota näin. Ja tälleen sä saat sen pysymään varmasti tämmöisenä suorana, joka tahtoo mitään mukkittaa. Ja sit tuo, tää on helppo huomenna tai jos sä saat sen naluun, niin tää on helppo tästä vaan. Tämmöstä vaan vielä vähän puolelta toinen. Tehdään. Sitten otan tähän voi, joku ei ihan tolta. Avaa tilalla. Otetaan nesteet kiinni. Sitten otetaan nesteet kiinni. Näin. Sitten otetaan kahdessa liekkyys. Taas. Tai taas liittää. Avataan yksi liepe. Otetaan tuota kiinni. Ja näin. Mun isä on opettanut tän mulle. Tuu mun isä tattoo tänne. Sää nähdään onko oikein. Tämmönen pitäisi tulla. Tää on helposti tästä. Tästä tulee tarpeen. Näin. Ja mulla on valmis nano. Elomiseen. Tää ihan niin vaan. Niin vedä. Noniin. Kyllä vähän se on. Yksi saa tää. Mennään niin eräs. On. Aurina on lastenut jotain niin kuumaa ja näin. Mulla on toppimeen ihan nukun. Mutta tuolla taas tuuletin tää. Tuolla pelissä. Ei vaan mahtita. On niin tuuma ja niin edelleen. Ja mut joo, huomenna aamulla se aamupalataks vannulle ja mennään vaan sinne rannalle suppailee, suvivideilee, uimaa tän tyyppistä. Ja on tässä nyt vähän näitä oppivideoita, niin sujuu paremmin huomenna sitten. Ja hyvää tasapainoa tää olla. Mut joo, hyvää yötä. Mennään huomenna. Aamupalan huomiseen. Aamu, moi. Mä taitin mä sen tässä heräsin tässä 9 maissa, että ihmettelin, että mitä tuuluu. Heti totteni, tai lentotone, meni asuntovaunun yläpuolelta. Piti hirveetä äänettä, mutta ei ollut mitään muuta. Siellä aamupala tossa tohta ja sit lähetän sananannalle uimaan ja suppailemaan. Ja mumi menee tällaista, että lähdetään tänään tosi yltämäärästä. Semmonen oli ajatettuna. Jes, tosi hyvä. Mutta tosi hyvin. Vähän oli liian pitkä. Toi sääntö sille, että osui omaa tuohon seinään. Noin, jala. Nimesin yhden yhden. Pärjään. Tai pärjäsin. Ihan niin. Ei ollut ylämä, ei tuo tuo. Ei sopiva lämpö. Tää oli tosi hyvä. Eli tää on nyt siinä se paulu ja
me jätettiin siis täältä tähän ja jätettiin auto ja sitten tuolta mennään sisään. Ja tää on tällainen Tom Merttinen, mä jossain videolla esitelty sitä varmaan. Sitten on sisäomma tässä ystastolla, neljä ikkunaa. Ja sitten täältä saa ton vessan sisälle. Ja jos tässä on vessa, niin sen saa tuoda. Tässä on tää vetohomma, millä vedetään sitten tää sana, tää vaunu. Sitten tullaan tähän itipäin. Etuhommalle tässä on pöytä. Sitten takas, mitä on vähän litanen. Tää jatkuu tonne, tossa on pyörät, sitten jos haluaa. Tämmöset tilaa hirri, taasu, tommonen polkin. Sitten tullaan eteisen, tuot pääsee, tässä pääsee. Sitten on jäätaappi, sitten on vielä sisätiloihin. Hoppa, mä laitan valoa päälle. Näin. Hyvä, saisin tänne valon. Hitti pienimmällä tavalla. Mennään nyt tuota kastoon. Näin, sisällä. Eli tässä kun mennään, niin tässä on ulko-ovi. Mennään tästä. Niin löytyy orttori, terttori, sit on ystävä, tossa. Mitro ja jäätaappi ja tällaista. Sit on mattari. Ja sitten on tää vessa, missä mä puhuin. Löytyy tästä. Eli ihan tämmönen perinteinen asuntoauto. Ei vaan tässä vauhti. Valaa vielä. Tää tarjolla pitää täysin valaa. Tää tämmöstä vanutausproteiini tuo ja leipää. Ja sit mennään tänne sanalannelle uimaan. Ja tässä on tänään, tää mä oon testannut jo eilen, mutta mä seison sen päällä. Täällä menee seisomaan sen testipisteen päälle, missä on se lantohomma, missä on sen tasapainoa se piste. Ja siihen tulee laittaa luomasti alasti hiljaa, nousee ylös, niin saa hyvän painon. Ja sit pitää katsoa, sit menee testelemaan sitten, että siis se tasapaino se ei oo niin helppoa. Niin, jos oot aloittelija, niin tuu suosittelen, suosittelen etäistuuteen tai polviiteen ja sit siitä sit varovasti seisteen niin. Mutta onneksi mulla oli päässyt sille, että ei tapahtunut mitään ja vesi oli lämmin. Hyvä, minu näkyy, niin menee näyttö tätä. Tosut on jalat, niin seinä asti. Niin ei ole enää kasvuvaraa. Mä osun tuonne seinä asti. Mä menin jo tuolla seinässä. Ja on jo. Osun jalat tuonne seinä. Ihan on viineetu. Tiittyväisiä ovea ja näitä autia. Oli myös tuuletin yöllä päällä. Ja mä olen aina nähnyt nää vittuna autia. Tällainen hyttys. Näyttö tässä, niin ei tuu hyttysä, kun ne haistu ovesta. Mä en hyttysä, mutta muuten näin ei tuu hyttysä. Ja se on tuonne, jos haluut, niin saa sanoa tänne. Edettyy tähän alas. Niin toi edes tää vähän hyttysä. Aamupalaa oli hyvää. Oli oli semmoista proteiini tämmöistä vanutasta ja tän tyyppistä ja mehu. Meillä on semmoista mehutiivistä, niin laitettiin sitä ja vettä ja näin edelleen. Tehdään nyt hampaat ja vaattaa noin kaikki meidän uimatavarat ja kaikki noin pätkät tai ei pätkät vaan toi suppilauta ja tuuli menee ja lähdetään sananannalle uimaan ja suppailee näin edelleen. No niin, lähdetään uimaan sananannalle ennen kuin lähdetään tuonne kotiin tai ajelee. Mä olin tässä äsken kuppiolla pelaamassa Pokemonia ja nyt sitten lähdetään tuonne sananannalle suppailee ja tuimeneelle ja uimaan ja tällaista. Kuvaa vähän uima tippee sieltä ja otan GoPron yhden atun mutaa, jotta ettei jos loppuisi, niin sitten on attu sitten tätä turvanarua ja niin edelleen. Ja se atussa on helppo se, mulla on teippi tossa. Sitten mä vaihan tän atun, tän tyhjän atun tähän potsialle tai tän atun tonne. Sitten mä otan ton teipin pois ja heitä lossit se. Ja sit mä erotan nää atut, eli missä on teippiä, niin ne on täydet ja missä teippiä, ne ei ole täysiä. Sitten erottaa, jos se on jossain pistämättä.
Heissulla on niin paljon attua, niin se erottaa sinne. Tässä on alennalla uudelta olla kylmää jostain kohtaa pohjasta. Niin kylmää vettä, mutta sitten on lämmintä vettä ja sopivaa vettä. Mut joo. Mun pitää suppilauta. Tällainen pumpattava suppilauta. Aina silleen tätä väliin, niin tää menee niinku aina pieneen. Tää menee semmoseen tommoseen reppuun, niin se on helposti tulistaa paittoihin. Täytyy pumpata aika paljon sinne tuota avalle. Ja tässä menee omaa aita, tota on tämmönen pumppu. Vaan. Lähetään vaan. Tää voi ottaa vaikka pienempiä mahtoja. Tässä on tommonen tollanen juttu, niin siinä voi ottaa tässä siellä pitkiä rettiä ja niin se voi joskus tehdä. Hyvää appia. Ja sitten ihan lähellä tota sinun leunaa, kun vetää, niin ei paremmin paremmin. Mä oon tossa laitunut, minä näkyy tässä, että mä en mennä sinne, mä en mennä. Oon menossa, mutta siitä mä oon tehnyt sen. Olisi 30 kirjaa vesiä. Oon jotain kiva. Pyytää meitä tai säkkiä täällä. Täällä on aina tosta. Me nähtiin. Mä nähtiin lopusta, kun kultiin niin nähtiin tyytäimme. Niin tällä tavalla on. Tota, ettei tässä ole mitään esitystä. Mitä? Virkistä. Tuossa on taas 2 minuutin päästä yhdessä kuppilalla, mutta mulla on semmonen emo tehty, onko se tästä mennyt sinne asti, niin mun ei tarvitse mennä kuppilalla.
Eita! Hello, Soveli tässä nyt tuota pastavideo. Tosi vaulalla, mennään myös tuppelalle. En tiedä, mitä enää tekee sinne. Mutta tota... Tosin tuli tossa äsken. Kello on tota... Nyt tota... 17.02. Me lähdettiin tossa kolmen maissa. Eli tuolla tuppelalla. Mentiin syödä, mutta ei ole syöty tosta. Tunnin testaa ruuassa ja tunnehan me ajettiin tänne, niin ei jätty syödä. Nyt tehdään vähän tätä taitolaistoa minipizzaa ja tämän tyyppistä. Ja mä annan tai liitomaan uutta videota. Mutta kiitos, kun toivotte tähän asti. Jos tyttäisin videosta, pistä peruttu ylöspäin alapuolelle. Sanova tilaatte, että vielä tilannut ja minä myös seuraavat videossa. Mä en nyt tiedä, mitä video se on. Kyllä, uskoisin, että ennen sitä Ruotsia reissuun, niin tulee videoita. Mä oon lähdössä Ruotsiaan, ei nyt lauantaina, ei sitä seuraava lauantaina, ei tää, vaan sitä seuraava lauantaina, tolmen videon päässä lauantaina. Niin ennen sitä tulee jutuvideo, mutta en tiedä mitä video. Mutta ennen ilmoitan Instagramin puolella.